Sulla on toinen mies ja sit sä ihmettelet, jos mulla on pinnan kireellä. Oots tiennyt koko ajan. No kai mä nyt oon osannut epäillä jotain, kun sä viihdyt paremmin muualla kuin kotona. Mun ei ollut missään vaiheessa tarkoitus satuttaa sua. Anna mulle anteeksi. Totta kai saat anteeksi. Mitähän sitä rouvan päästä käymään pikkusen vieraissa? Mä vannon, että se ei ollut mitään vakavaa. Ihan viatonta seksiä, niinkö? Ei. Kun me ollaan vaan juteltu ja muutaman kerran suudeltu. Enkö mä merkkaa sulle enää mitään? Eikö taika merkitse sulle mitään? No tehän ootte mulle kaikista tärkeintä. Aika jännästi osoitat sen kyllä. Mä oon ollut niin ahdistunut siitä, että taika sairastui ja me ollaan vaan riidelty. Mä halusin paeta sitä. Helvetti, tuolla perusteella mäkin olisin voinut mennä nuoleen jotain muijaa. Sergei,